vastaisi paljon kysymyksiä. Ketä haluaisis ensimmäisen kysymyksen esittää? Toni. No niin, eli Toni Salovaara vaan. Hyvää iltapäivää kaikille ehdokkaille. Ja mä mietin tämmöistä asiaa, mikä on nyt hyvin mediaseksikäs aihe niin sanotusti, niin miten ehdokkaat olisivat lähdössä tukemaan tämmöisiä PK-yrityksiä, eli että saataisiin niitä työpaikkoja ja työllisyyttä lisää Suomeen. Mikä on se asia, että puhutaan, että saadaan uusia Nokioita. Mä en välttämättä itse henkilökohtaisesti toivo uutta Nokiaa, vaan kymmeniä, toivottavasti jopa satoja pienempiä Nokioita. Olkaa hyvä. Saku. Joo, kiitos. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsinkin, eli arvonlisäverovelvollisuuden ylärajan nostamista, alarajan nostamista ja sitten työnantajakuluissa voitaisiin lähteä hakemaan tämmöistä elvyttävää toimenpidettä, eli leikataan hiukan sieltä, niin saataisiin sitä työllisyyspotentiaalia kasvatettua. Tässä on aika paljon, niin kuin sanoit, että on mediaseksikäs asia, niin aika paljon erilaisia ajatuksia tullut siitä, että millä tavalla sitä saataisiin parannettua. Ja mun mielestä niin kaikki toimet on hyviä, suosii tiettyjä yrittäjiä, tietyn alan yrittäjiä, tiettyjä yritysmuotoja, mutta tavallaan meidän pitäisi löytää sellainen kokonaispaketti, mikä antaisi kaikille jotain ja sillä tavalla pienen poskun siihen pienten ja keskisuurten yritysten työllistämiseen ja tietysti kasvuun. Kiitos. Mä luettelen lyhyesti 4 keinoa. Kaikki lähtee siitä, että seuraavien nyt näiden vaalien jälkeen niin vähintään yhtä tärkeää, kun muodostuu puoluepoliittinen hallitus, on saada aikaiseksi yhteiskuntasopimus, jossa varmaan jokainen taho joutuu tulemaan vastaan, eli työelämän